Joo, kiitos. Eli me sokralaisille tehtiin myös sellainen väestötutkimuksellinen kyselytutkimus, tämä toimintalinja 5 asiakkaille. Ja meidän lähtökohta lyhyesti sanottu, että tunnistaa ketä ne ovat ja mitä kuuluu näiden ihmisten, että vähän parempi kuin tiedetään tai systemaattisempi. Ja meidän teidän osallistujista ei ole saatu väestötutkimuksellista tietoa, eli heidän ääni ei ole tullut yleensä kuuluviin siinä, kun palveluita rakennetaan ja miten he toivovat, että heidän osallisuutensa edistyisi ja miten he pystyvät olemaan mukana rakentamassa yhteiskuntaa, niin paikattiin tätä aukkoa ja kiitos teidän kaikkien hanketoimijoiden, joiden osallistujat olivat tässä mukana. Ole hyvä, Lars. Joo, eli me saatiin sitten hyvin vastattu meihin kyselyyn, eti semmoinen vajaa 850 vastauksia, josta vajaa 800 on varsinaista kohderyhmästä. Tämä sukupuolijakelu oli siinä mielessä tasaisesta, että naisen ja miehen on aika tasaisesti vastanneet ja sitten tuli myös, että aika selvästi näkyväksi, että tämä koulutustaso on aika matala. Vain 30% on käynyt vain peruskoulussa ja sitten toinen asteen koulutus on ehkä se yleisempi ja sitten vain noin 10% on semmoinen korkeakoulun tai ammattikorkeakoulun tutkinto. Ja tähän oikeastaan lisäyksenä se, että TEMiltä saatujen tietojen mukaan 30 000 reilut on mukana tässä toimintalinja 5 piirissä. Juu. Sitten vähän tämä pääasiallinen toiminta, eli työmarkkina-asema näiden henkilöiden, että se suurin ryhmä yli kolmasosa vastasi sillä lailla, että ne ovat työllistetty jonkin toimenpiteisiin, eli esimerkiksi kuntouttavan työtoiminnan kautta. Vähän vajaa 30% ilmoitti olevan työttöön tai lomautettu, ja joka kuudes vastaaja vastasi, että on työkyvyttömyyseläkkeellä tai pitkäisessä sairaana. Ja toki että myös, että meidän aineistossa tulee esiin, että tämä pitkäaika työttömyys on aika yleinen, eli yli 70% oli työttömän yli vuoden ja myös että yli 50% jopa yli 2 vuotta. Ja samaan aikaan nyt kun jatketaan eteenpäin, te voitte miettiä sitä hanketoimijoina, että kuulostaako tämä tutulta ja peilaako tämä sitä todellisuutta, minkä kanssa elätte siellä hankkeissa. Sitten näitä hyvinvointi- ja terveyskysymyksiin, että lyhyesti sanottu, että rahalliset tai taloudelliset vaikeuksia olivat tosi yleisiä, eli noin 60% kokivat hankalaksi kautta kotitalouden menot, joka on noin 2 kertaa yleisempi kuin koko väestössä. Ja eli tässä pohjataan koko ajan näihin muihin väestötutkimuksen tuloksiin ja sitä kautta saadaan sitä tietoa, että miten eriarvoisessa asemassa meidän ihmiset ovat ja miten heidän osallisuus on tässä tosi uhattuna ja miten nämä yhteiskunta polarisoituu. Eli tämä tuo esille sitä faktaa, jota sitten toivon, että tekin käytätte hyödyksi, kun rakennatte niitä seuraavia hankkeita. Näihin tietoihin voi pohjautua. Kyllä vaan. Sitten seuraavaksi, että myös että semmoisia köyhyyskokemuksia, esimerkiksi yli 40% vastasivat siihen suuntaan, että on pelännyt, että ruoka loppuu ennen kuin ne saa rahaa ostaksen lisää. Ja jos niillä vielä lisätään niiden ihmisiä, jotka vastasivat, että ne ovat joutuneet tinkimään lääkeiden ostoksista tai lääkärikäynnistä rahan puuten vuoksi, että on yli 50% kyseessä. Sitten hyvinvoinnista, että tästä voi lyhyesti sanoa, että yksinäisyys on aika yleinen. Melkein joka neljäs kokivat itsensä jatkuvasti tai melko usein yksinäisesti. Ja kuten myös Evelina sanoi jo, että tämä on jopa 3 kertaa sen koko väestön verrattuna. Sitten kävi myös aika selvästi semmoinen nosto, että yli kolmasosa
oli psyykkisesti kuormittanut vakavasti. Ja tämäkin osuus on noin 3 kertaa suurempi kuin koko väestössä. Ja välillä kuulee niitä väitteitä, että miten voi olla psyykkisesti kuormittunut, kun ei ole työelämässä. Mutta sinnehän, kuten Lars tässä osoitti, niin kasautuu monesti paljon huono-osaisuutta, joka on hyvin kuormittavaa. Ja miten pystyy edes miettimään sitä ihminen, jonka työpolku on tosi kaukana sitä työllistymistä, jos perusasiat eivät ole vielä kunnossa. Sitten lopuksi tähän myös koettu terveys. Se on sen yleisesti käytänyt väestötutkimuksessa, yleisesti käytänyt kysymys omasta terveydestä. Ja meidän aineistossa yli 50% arvoi terveydentilansa keskitasaiseksi tai huonommaksi eli heikoksi. Ja se osuus on myös 2 kertaa korkeampi kuin koko väestössä. No, näitä tuloksia meillä on julkaistu tämä meidän raportti viime vuoden kesällä. Lämpimästi kehittää, että käykö katsomassa julkarissa tätä ja meidän raportissa. Blogeja tuotamme näistä. Mm. Eilen ilmestyi thl.fi-blogi juuri tästä osallisuusindikaattorista tai osallisuuden edistämisestä niistä eri tasoista ja osa-alueista. No, mitä sitten osallisuus? Me Sokraassa ollaan kehittänyt indikaattori osallisuuden kokemuksia mittamiseksi. Ja no, lyhyesti sanottu, että me löysimme, että tässä on se osallisuuden kokemukset ovat vahvassa yhteydessä sosioekonomisten taustatekijän välillä, esimerkiksi työmarkkina-asema tai koulutustaso tai köyhyyskokemukset, joka nyt äsken näytettiin. Mutta toisaalla myös, että kokemukset osallisuudesta on myös vahvasti yhdessä hyvinvoinnin ja terveyden kanssa. Eli esimerkiksi nimenomaan yksinäisyys tai kuormittuneisuus tai koettu terveyden kanssa. Ja kun tässä nyt otan semmoinen kokonaiskuva, voidaan myös havainnollista, että kyseessä on myös että semmoinen prosessi, joka edistää yhteiskunnalle eriarvoistuminen. Eli tässä lähdetään siitä, että on yksilötasolla, mutta myös rakenteita. Ja tästä Lars kertoo lyhyesti tätä havainnollistavaa kuvaa. No, nimenomaan, eli tämä kuva tehtiin just, että vähän tämän osallisuuden näkökulmasta tämä voi jäsentää vähän erilaisella tavalla, mutta tavallaan me tiedetään nyt, että tavallaan osallisuus voi edistää hyvinvointi ja se terveys ja samalla työkyky, ja se vaikuttaa toki, että yksilötasolla sitten jatkupoloihin, eli työllistäminen ja opiskeleminen, ja niistä on taas sitten vaikutuksia sekä hyvinvointiin, terveyden ja työkykyn ylläpitäen, sekä sitten osallisuuden kokemuksesta. Että tässä tulee semmoinen kuva, joka tavallaan, että se on semmoinen kierros, sanotaan, joo, kehä. Kehä. Ja tavallaan, että tästä voidaan sitten päätellä, että osallisuuden investointi on aika hyvä keino, että tavallaan puuttuu semmoinen negatiivisen sen alaskierto ja sitten kestävästi tavallaan tukea ihmisten valmiuden töihin. Eli tästä me päästään siihen, että investointi osallisuuteen on investointiin, hyvinvointiin, terveyteen ja työllisyyteen. Kuten Lars äsken kertoi, niin pienilläkin osallisuuden kokemuksen lisäämisellä voi olla suuri vaikutus. Eli meidän niin kuin tämä lähtökohta nyt siihen olisi se, että kun tehdään hankkeissa, tehdään pieniä, suuria, osallisuutta edistäviä tekoja, eli ihminen itse on osallisena siinä omassa elämässään ja tekemässä näitä tekoja, niin näillä pienillä panoksilla itse asiassa voikin olla sitten suuri merkitys. Kaikki toimintalinja vitosen ihmiset eivät välttämättä pääse sinne työpoluille suoraan, mutta siinäkin tapauksessa, että he ovat osallisia, voivat antaa panoksensa tähän yhteiskunnan rakentamiseen, niin se on investointia, hyvinvointia, terveysmenojen niin kuin, pienentämiseen ja samalla tuetaan sitä ihmisen osallisuutta, koska me kaikki pystymme antamaan toisillemme ja sen panoksen tässä yhteiskunnassa.
Mutta mitäs Lars vielä haluat sanoa? No tässä ei paljon voi lisätä. Tämä oli ihan, ihan loistava päätös, että tavallaan että toki että tutkijan näkökulmasta, että tämä pitäisi vielä tutkia lisää, koska näitä kausaliteetistä ei tiedetä vielä kaikki, mutta kyllä se tehdään nyt ja tämä on aika semmoinen selvä löytö tästä. Joo, ja tätähän tutkitaan ja siksi on tärkeää, että väestötutkimusten kysymyksiä pystytään myös käyttämään näissä meidän kohderyhmän ihmisten kysymyksissä, jotta tulee vertailukelpoista tietoa ja löydetään niitä uusia menetelmiä, millä sitten vakuutetaan päättäjiä siihen, että osallisuus on investointi hyvinvointiin ja työllisyyteen. Kiitos. Joo, eli olisiko nyt nopea kysymys, kun verkostoitumistavallahan voi kaikilta näitä puhujilta käydä kysymys suoraan. Onko nyt joku ihan pikainen? Eli pikaista kysymystä. Tässä olisi yksi Larsille ja sen jälkeen sitten jatketaan tauolla keskustelua tai jumpataan, kuten vähän Sanna kertoo. Mä luulen, että kuka tahansa osaa vastata niin kuin nämä username ja salasanat. Palataan näihin sitten tauolla. Joo. Eli oliko tähän väliin jollain nopea? Siinä oli yksi kysymys jo. Voisiko näitä tavallaan yhdistää, että voisiko sinne työkyky, tai siis kykyviisariin saada niin kuin verrokkiryhmän näistä, jotka ei ole palveluissa mukana. Että Suomessa on tosi hankala löytää tämmöisiä verrokkiryhmää. Tavallaan tutkimukseen, niin olisiko tämä yksi tapa? No annan Kallelle tässä nyt, kun tuli kykyviisariin kysymys. Vastaanko minä Miia vai haluatko tutkijan näkökulmasta? Eli siis tarkoititko täysin palveluiden ulkopuolella olevia ihmisiä? Äärimmäisen mielenkiintoinen asetelma ja varmasti olisi hyvä, mutta ehkä näen vähän ongelmallisena, että millä me tavoitettaisiin ne ihmiset. Että me saataisiin sitä vertailutietoa, mutta ehdottomasti pohtimisen arvoinen asia kyllä. Tuolta vastattiin, että yritetään. Joo, jos nyt, siellä takana oli vielä otetaan vielä yksi nopea kysymys tähän väliin. Marianne Pakolla Luontopolku työhön -hankkeesta ja tämä kykyviisari ei millään taipunut näihin hankkeen osallistujien, eli kehittelin ihan oman, ihan liian työläs ja tavallaan tällä seminaariporukalla se onnistuu sen täyttäminen, mutta ei sillä hankkeeseen osallistujilla. Kiitos. Haluuko kykyviisari tähän antaa pikasta kommenttia vai mennäänkö eteenpäin? Meillä tällä hetkellä itse asiassa kaikille kykyviisarin verkkopalvelun tunnukset omaaville on lähetetty tämmöinen Webpropol-kysely kykyviisarin käytöstä ja käytön kokemuksista, joten nyt kannattaa vastata sinne, niin me saadaan niin kuin laajasti palautetta siitä, että siellä on tällä hetkellä siis todellakin reilusti yli 100 kommenttia tullut meille tai vastauskertaa, että se on meille hyvin arvokasta. Että kaikki kommentit on tervetulleita. Kiitos.